Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran uuden indie-pelipelikokoelman tarvossa Operation Desert City. Ja tää on kuulemma semmonen, me ollaan Spec Ops-tyyppejä ja me ollaan menossa johonkin. Tää nähtävästi ottaa vähän sen niinku vaikutetta Spec Opsista lainpelissä, joka on minusta aivan. Se on tosi hyvä peli, mutta se on loistava peli ja siinä on kiva se tarina, mistä mä oon tykännyt tosi paljon ja mä pitää nyt kivalle ja musta, mä en oo hirveesti pelannut FPS-pelejä, jotka on niinku ollut niinku just niinku tämmösiä pikku indie-pelejä. Mä en oo FPS-pelejä hirveesti niinku löytänyt. Mulla on hirveesti asetus. Mä haluun ton! Tää on tähän BFG-llä vittu Doomista. Retrieve stolen data, mä en kerrys lukea tota. Tossa. Retrieve stolen data from enemy computer. Got it! Mä vittu jo vee, mä oon paras, mä en voi sprintata, mutta mä voin scroucheta. Hehehehe. Jännä, että mä voin niinku sprintata. Tosi outo. Okei. Okay. Tää on outoa pelata FPS-pelejä, jotka on niinku indie-peli. Tää on niinku just tämmönen niinku ilmanen indie-peli, minkä löytää niinku samalta sivusta, että Game Yoltilta tai niinku Itch.io:sta. Niinku tosi outoa. Okei, okay, mun kaveri. Dude! Mitä sun vittu? Sulla on katkaistu vittu ranne, kun sä olet tolleen. Okei, okay, säkin oot kuollut. Voinko mä? Okei, okay, mulla nähtävästi on ase, joka ei vaadi latausta. Jota mä voin arvostaa heti. Mun pitää varmistaa, että on kuollut, okei. Okay. Precision Active Terminal. Mä tarvin level 3 kev. Niin mä vähän ajattelinkin. Okei, okay, siinäkin on tyyppi. Mun pitää varmistaa, että on kuolleet, okei. Okay. Mä en saa jättää sitä vaaraa, että niistä tuli zombeja. Okei, okay, koska zombit on se juttu. Oh, wait, what? Mitä? Mitä se luki? Tossa. Use jar shot. Hold left shift and left mouse button to destroy weak walls. Oh, se näkyy tossa oikealla allalla. Okei, okay, apua. Vittu, menisi jää kiinni depriisiin. Okei. Okay. Onko täällä vihollisia tai mitään? Mä toivoisin, että täällä olisi vihollisia, okei. Okay. No, rikota tätä. Okei, okay, hyvä. Mun ei tarvista aina loppua asioita, koska se on niinku vähän liian hidas. Mun maku. Okei. Okay. Onko merkkö näitä? Okei, okay, mä voin niitä kerrikko. Pitääks mulla loikata tosta yli tai jotain? Ei, kun täältä menee tie! Mitä mä oon tyhmä? Mä ajattelin heti vittilleen vaikeita. Joo, mä tajusin. Niin, mitä mä heti ajattelin niinku hirveen vaikeesti. Että sille joo. Pitäis niinku räjäyttää joku niinku vittia. Niinku joku kulttuurille hieno vittia. Tommonen vanhan aikana hieno portti. Ja mä oon heti räjäyttämässä sitä niinku. Wow. Hello! Would you? Okei, okay, thank you. Kiitos. Kiitos, että olitte niinku mun target practicena. Mikä mun on muuten heltti? Okay. Oh shit! Siitä mä pois. Go away. Yeah, headshotia! Headshot all day, bro! Wow! Yeah! Okei, okay, mulla on niinkun ammotyyppi. Se on tuo oikealla alalla oleva baari näköjään. Joten se on niinkun. Se on kiva tietää, että tässä on niinkun kumminkin ammo, että ei oo niinkun, et voi vaan rätkiä loputtomiin. Jesus, mä. What? Okei, okay, nyt se mun ase ei äsken halunnut nimittäin niinkun ampua silleen tällä tavalla. Crosshairista. Come on, tyyppi! Mä tiedät, että oh, come on! Kyllä, joo! Yeah! Oh shit, missä? Mä tiedän, että se on jossain niinku tossa. Au, oh, siellä. Heh! Mä tiedän, että se on jossain täällä niinku suoraan noitten takana. Au! Hetkellä on hyvä aimi. Ei oo stormtroopereita nämä. Ei oo Star Warsin stormtroopereita nämä. Hehehehe. Okei, okay, se on jossain tässä. Wait. Okei. Okay. Ei sitten. Mä luulin, että tossa oli niinku toitten tynnyritten takana vielä. Ah, siellä on tyyppi. Hello! Push! Come on. Hei, vähän olkapäähän. Ai, dude! Relax! Oh shit, mä oon vittu henki hieverissä. Mä kestän. Mä olen sentään kovimmista kovin. Mikäli Spec Opsi onkaan. Mä arvistan, kun mä en voi sprintata. Se on tosi äärittävä. Koska niinku yleensä aina niinku tuntuu siltä. Oh, hello! Tuntuu aina, että niinku. What the fuck? Ei joku vihollinen ollut mun takana. Niinku ampunut. Okei, mikä? Sä tarvitset level 1. Mulla ei se level 1 kiinni. Vitti, minkälainen tyyppi mä oon? Mulla ei mitään. Mä oon säätävä ihmisten raukka. Mulla ei minkäänlaisia avaimia mistään. Mistä mä saan avaimen? By the way. Ensimmäinen kysymys. Mä tarvisin. Oh, hello! Kiitos, kun sä näytit tien eteenpäin. Voin arvostaa tota, että viholliset on silleen, että okei, okay, tässä näet niinku tän. Okei. Okay. Hippi! Ja sit mennään tänne. Hoppade. Okei. Okay. Täältä mä nähtävästi saan ton. Hack computer. Häkin! Toi mun häkkäämistä. Yeah, hack complete. Mitä mä sain siitä? Data acquire. Yes, mä saisin data. Find a way out to Desert City. Kattokin te! Wow!
Tää on siis Unreal Engine 4, joten senkin takia niinku valostusefekteissä ollaan ehkä vähän sen innostuttu. Joka sinällä on mitään väärää, koska niinku valostusefektit, mitkä on niinku valaistusefektit, ei valostus, mutta niinku nää on tosi niinku, ne on tosi hyviä Unreal Engineissä. Että kannattaa käyttää niitä hyödyksi, mutta mua ärsyttää vähän niinku ne, jotka ensimmäistä kertaa rupee esimerkiksi Unreal Engine 4 tekemään, ne vähän niinku meinaa aina yliampua nää valaistusefektit, joka on sinällä tosi harmi. Niitä, joo, kannattaa käyttää niitä, mutta ei kannata niinku yliampua niitä. Kannattaa käyttää niitä vähän niinku pienesti hyödyksi. Yes, hyvä. Otetaan se siitä vähän turpa. Sinäkin siellä. Jesus Christ. Näillä on tosi hyvä. Excuse mua? Kuka mua ampuu? Sinä sieltäkö? Jesus Christ, mikä aim. Sagli aimbottajat. Oikein poikkea mun pelistä, kiitos. Saakelit ja yrittävät aimbotat. Nätty day. Mee pois. Hush heitä ja. Joka nurkan takana on vihu. Mitä ihmettä? Mitä te täällä teette, you know? Tiedät, mä hankin joku datan. Mutta mitä data mä sain? Ja mitä nyt nää tekee täällä? Who are you? Miksi mä ammun näitä? Todennäköisesti kriipille. Niin miksi mä ammun teitä? Mitä pahaa te ootte tehnyt yhteiskunnalle? Entä jos mä oon vaan niinku tekemässä täällä niinku pelastamassa siviileitä? Niinku evakuoimassa niitä. Täällä ei oo yhtään mitään. Tää vaan tekee yhden ison vitja niinku loopin. Mut sinällä on pakko myöntää niinku silleen niinku tää näyttää hyvältä tää peli. Tää on ok. Niinku teksturit tottakai ei oo mitään maailman siirsteimpiä, mutta niinku näettekin tässäkin niinku jos menee tarpeeksi lähelle, niin tottakai ne on vähän blurry ja tälleen, mutta en mä niinku rupee syyttelemään, että miten huonot grafiikat. Yllättävän hyvin tehty. Tää asekin ehkä saattaa olla niinku oma modeli. Niinku on tosi siistiä. Et jos on tehnyt omat niinku modelit ja nämä eikä oo ostanut mistään niinku jostain Unreal Engine kaupasta. Okei. Mä pitää luulla, toi on vihollinen, koska se on niinku lippu. Okei, siellä on tyyppi. Ei, mä en oo vihollinen. Mä oon kärpänen. Mä oon vitti kärpänen. Mä en ole mikään muu. Jesus. Välillä tuo menee vähän sekaisin tästä Iron Sightista ampuminen, kun se välillä niinku ei halua rekisteröi sitä. Come on. Hyvä, juoskaan suoraan mun linjalle. Come on. Vittu, mä oon huono shotti. Herra jest. Jesus, no! Okei. Okay. Oletteko siinä? Missä? Mistä? Ai siellä! Herra Jeesus, oikeesti nää on jopa niinku, näistä on jopa tuntuu siltä, että ne on niinku oikeesti pelottavia sotilaita, koska nää osaa apua ja kaukaa. Näitä ei tarvitse tulla saakeli 5 metrin päähän sille, että ehkä me nyt osuu sille, he! Jesus Christ, te rauhoituu! Missä? Siellä! Te vitte blendaatte niin hyvin tohon ympäristöön, että en mä vitte hädityskin nää niitä. Okei, siellä on tyyppiä kanssa. Jeesus, teitä on monta! Käymme palkka-armeijan työkin ootte. Tai ehkä mä oon se paha tyyppi. Tällä tunnon lähelle. Sä et saa mitään hyötyä siitä, koska mä saan ammuttua sut paremmin. Okei. Mun pitää päästä poikkeen tätä paikasta, mutta musta tuntuu niinku näette tonnekin kauas. Siellä on pyramidi ensinnäkin. Mutta mä veikkaan, että sinne ei kannata niinku, siellä on sinällään aika... Näissä on hyvä kantama näissä aseissa. Eihän joku ampu mua takaa. Tuolta, tsii, kattokeen, hän ei tuskin näkee. Te ette varmaan edes näe tätä, koska video kompressoituu vähän siellä YouTubessa. Ei oo niin tarkka kuin esimerkiksi mun näytös tietenkin. Herra jessas, dude, relax! Yeah boy. Okei, sieltä tuli lisää tyyntä. Jesus, no, mä en varsin, kun mä en vaan sprintata. Okei, mä otan tässä rauhallisesti. Siellä ne nyt tulee. Mun paras suoja! Hedelmäkoju! Mun paras juttu ikinä! Nice! Mun paras suoja ikinä! Okei, okay, okay, siellä on tyyppi. Hee! Yes! Lisää? Hallo? Lisää? Siellä on autoja? Hallo? Missä? Entäs mä vaan otan tää auto ja lähden poikkeen? Mutta mitä miten niissä... Level 3 paikoissa oli sitten. Niinku mitä niissä niitten force fieldin takana on? I want to know. En mä halua vitti vielä lopettaa tätä. Mä haluan tietää mitä niitä takana on. Sä voit tehdä mulle tää. Ja se oli vitti level 3 kevy. Mulla on vitti level 1 kevy vasta.
Missä mä näen vielä kolmosen? Siinä on kiva, että tässä niinku sä voit tutkia tätä aluetta, joten mä haluan tutkia sen. Mä haluan löytää kaiken maailman pienemmän dataa, mitä paikasta löytyy. Paikasta A, paikkaa B ja paikkaa C. Mä en tiedä mikä mun idea tuossa paikka A, B:ssä oli, mutta se oli jotain. Se oli jotain. Okei, siis mä haluan nyt video, koska hei, en mä nyt liian helppoa, että sä vaan kävelisit tonne. Mutta nyt hei, kun mä tiedän, niin mä pääsen tänne vaan kävelemään helposti poikkeen. Mun ei tarvii huolehtia noista vihollisista tuolla takana enää. Paitsi jos ne respawnaa. Jesus, jos ne respawnaa. Mä unohdin täysin olla ajattelematta sitä, että jos tässä on joku timeri, mikä jonka mukaan nämä viholliset tulee takaisin. Mä sinällä veikkaan, että ei, koska nämä ruumiit jää kuitenkin tähän. Jota voin arvostaa, niinku pelissä, niinku, että jättää nämä niinku, ruumit olemaan tuohon kenttään. Se on, ensinnäkin se auttaa immersion kanssa. Toiseksi se sitten tohon mä tarvin level 3 käy. Jesus Christ. Niin se toiseksi se sitten auttaa tossa niinku immersiossa siinä, että näkee, että on edes vähän yritetty yritetty niinku myös optimoida vähän sitä peliä. Totta kai tää nyt vähän niinku jugailee frameratissa, jota en yhtään tiedä miksi. Wait. Mä edes pääse tonne! Eiks mähän taisin tulla tuolta. What? No missä mä level 3 käyn löydän? Mikä säkin oot? Oot sä pölyimuri? Nähtävästi. Se on pölyimuri. Se on boostit on pölyimuri. Okei, no tossa nyt ei ole mitään järkeä. Paitsi jos. Okei. Level 3 G-kartti on jossain piilossa. Se on varmaan jossain tosi hyvin hidden. Tai jossain. Koska en mä usko, että se laittaisi näitä vaan sen takia tähän, että sä et vois mennä tänne. Mä uskon, että pelikehittäjä on niin ilkeä ollut. Että se pelikehittäjä on ollut niin ilkeä. Ethän. Mä ainakin toivon niin, koska sä mie tykkää siitä, jos sä laitat tommosia vähän niinku sulla on keppi, sulla on porkkana sen päässä. Sit sä otat itse sen porkkanan ja sä syöt sen. Sillä tavalla se tee. Se on niinku ärsyttävää tiisausta. Ja tiisaus niinku peleissä on tosi ärsyttävää. Varsinkin jos se on semmonen tiisaus, mitä sä et voi päästä tekemään pelissä. Okei. Hetkinen. Eikö joo? Täältä vaan kiersi ympyrän se yksi paikka, eikö kiertänytkin? Vai hetkinen? Wait. Nyt mä oon vähän kysymysmerkki. Eiks täällä, tuolla, oo se, mistä mä pääsen poikkeen? Eikö tää kiersi vaan se ympyrä? Joo, tää kiersi vaan ympyrä takaisin siihen, niin kuin siihen äskeiseen loopiin. No voihan... Voihan hitsin pimpulot. Täällä on pakko olla jossain se vittu se level 3 card. Mä oon yrittänyt sinällään kahtoa sitä. Niinku silleen, että niinku jos mä löytsin jonkun niinku pikkusen sydämin, jonkun siistin paikan, mihin mä voisin mennä, mutta en mä oo oikeastaan löytänyt. Niinku sillä on tosi outoa. Saattaa olla tässä alueella. Sori, tää on hirveen mielenkiintoista varmaan kahto, kun mä vaan kävelen ees takaisin siellä etsimässä yhtä saaklin juttua, jolla mä ehkä joka ehkä on edes olemassa. Mä en edes varmaan, että onko se olemassa. Voinko mennä tänne? En, koska Invisible Worlds. Okei. Siellä ei löytä mitään. Voinko mä ampua tonne? Vittu, mikä spredi tässä aseessa on. Herran jessas. Ei mitään vaan. Toi crosshair on kyllä ihan oikein kokoinen. Vittu, et osu mihinkin, jos sä ammut vittu tälleen. Niinku tälleen, kattokai. Jos tossa on crosshair keskellä näin. Jesus Christ. Vittu. Luulis, että tulevaisuudessa, jos on tämmösen laseraseita, olisi vähän tarkempia. Luulis. Ainakin niin mä luulen. Mikä sä oot? Sus on merkkejä. Weird. Okei, mun on varmaan vaan pakko luovuttaa. Ei täällä oo sitä kartia. Tai jos on, niin en mä ainakaan löydä sitä. Ja miksi tuossakin on tommosia force-fiedejä? Mä haluun noin autot, mutta näköjään mun pitää ottaa tää sitten. Aatetaan siitä, lähetään. Mission accomplished. You take the buggy and run away from the desert city with obtained data. Hyvä me tehtiin se, ai siinä oli viti kuski, en mä sitä tajunnut. Se oli täysin ei-renderoitu kuski on siinä. Kiva! Mutta miksi nämä viholliset ei ampunut tätä tyyppiä sitten, koska ne ei halus ampua mut täysin, jos tää on niinku mun frendi ollut. Vai onks mä niinku tossa mukaan olevina nyt, mutta mun ase on kuitenkin vielä tossa, mutta... ihan hauska pikku peli.
Siis ei mulla oikeastaan mitään muuta sanottua. Vähän vaan niinku just siinä, että vähän liian hidastempoinen mun mieleen. Ja niinku just toi, että sä laitat jonkun level 3 ovia jonnekin, niinku tommosia niinku juttuja. Come on, Norton, me hemmettiin. Mä kyllä käynnissä sut uudelleen ihan kohta, okei? Jesus Christ. Niin sinällä niinku tosi kiva, mutta ei saa, mua ärsyttää, että jos pelit tekee tollasia, että hei, täällä olisi jotain siistiä, mutta sä et voi nähdä niitä, että koska me ei edes laiteta koko peliin, jo koko sakli juttu, millä sä pääset sinne, tai sitten on laittanut sen, mutta se ei ole niinku missään helposti löydettävissä, koska mähän pyörin nyt ton paikan melkein ympäri, joten en tiedä, ihan hauska, jos tää voitte itsekin kokeilla, että pelilinkki löytyy jälleen kerran tuolta alapuolelta, mutta anyway, kiitoksia jälleen kerran, kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, parakka tykkäännyt tuota alapuolta, arvosta todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit tuttu skelle vaan. Musiikkapisa oikein kauneen, nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!